Sumorobottelun aloittaminen on yksinkertaista. Piirrä lattialle viiva, vaikka mustalla tussilla tai tee se teipillä. Ohjelmoi robotit pysymään kentällä ja pudottamaan toisensa. Sumorobottiharrastuksen alussa robotit voivat olla melkein millaisia tahansa, mutta harrastuksen kehittyessä robotitkin kehittyvät. Aluksi kannattaa tietää muutamia perusasioita. Lähdetään liikkeelle älypalikoista, moottoreista, antureista ja painelaitteista. Kuinka monta moottoria laitat? Miten ne asetetaan? Mitkä anturit ovat hyviä? Mitkä anturit ovat välttämättömiä? Voitko hyödyntää erikoisempia laitteita, kuten paineilmaa robotissasi? Testataan moottoreiden määrän vaikutus työntövoimaan. Sitä varten tein yksinkertaisen laitteen, johon on helppo lisätä moottoreita. Mitataan laitteen massa, koska se muuttuu moottoreiden määrän mukana. Työntövoima yhdellä moottorilla on noin 7 newtonia. 2 moottorin systeemistä piti tehdä hieman pidempi, koska lyhyempi tuppasi kaatumaan. Massa on vähän isompi ja työntövoima pikkaisen parempi. 3. moottori mahtuu hyvin 2 edellisen moottorin väliin. Mitataan massa ja pistetään johdot paikalle. Sen jälkeen todetaan, että kaikki moottorit toimivat. Työntövoima näyttää olevan suurin piirtein sama kuin äsken. Yllättävää kuitenkin. 4 moottorilaitetta piti pikkaisen tukevoittaa. Sitä varten ylhäällä oli palikat, joihin saa tukea kiinni. Massa mitataan ja voima katsotaan tuolta noin. Miltä näyttää? Suurin piirtein sama. Ei oleellista eroa 2 edelliseen nähden. Entä jos moottorit laitetaankin samalle akselille? Kannattaako se? Tein yksinkertaisen laitteen, johon voi kytkeä moottoreita rinnakkain. Muista käynnistää kaikki moottorit. Äänestä onneksi erottaa, jos joku ei ole käynnissä. Tämä voimamittaus piti tehdä useaan kertaan, kun joka kerralla tulokset olivat yhtä autoja, mutta tuntuvat ne olevan. Koska systeemin massa muuttuu, niin lasketaan voima massayksikköä kohti. Tehokkain tuntuu olevan 1 tai 4 moottorilla. Aika jännä juttu. Mitataan työntövoima, jos käytettävissä on useita älypalikoita. Kannattaa taas tarkistaa, että kaikki moottorit toimivat ja renkaat pyörivät. Kuvaajassa näkyy työntövoima 1 ja 3 älypalikalla. Pieni ero on nähtävissä 3 hyväksi. Entäpä jos renkaat ovat rinnakkain? Tähän löysin vielä 4. älypalikan, mutta eroa ei ole havaittavissa. Mitataan törmäysvoima. Sitä varten rakensin yksinkertaisen laitteen, johon saa voima-anturin hyvin kiinni. Törmäysvastustajiksi otin kirjoituspöydän laatikon. Hitaalla törmäysnopeudella saadaan kaunis käyrä, jossa on piikkiä vainoilevaa värähtelyä. 20 teholla käyrä on samannäköinen, mutta törmäysvoima on tuplasti suurempi. 30 teholla voima on vielä hieman suurempi, mutta konvergoituu samaan kuin 20 teholla, eli noin 3 newtonia. Kaikissa on kaunis törmäyspiikki. Suuremmilla tehoilla törmäysvoima ei juurikaan enää kasva, mutta lopun ajan työntövoima on selvästi suurempi kuin aiemmin huomatut. Newtonin 3. lain mukaan mittaamalla törmäysvoimaa paikallaan olevaan anturiin pitäisi tulla samanlaiset kuvaajat, ja näinhän näistä tulevat. Jos teho on 10, 20 tai 30, niin graafit ovat kauniita ja siistejä, mutta isommilla nopeuksilla saadaan silti isommat törmäysvoimat. Etäisyysanturilla huomaat vastustajia sen tullessa riittävän lähelle. Sama juttu toiselta puolelta. Mutta mihin suuntaan robottisi hyökkää? Hyvällä ohjelmoinnilla ja muistamalla, mitä robottisi on aiemmin tehnyt, voinette ehkä tietää. 2 etäisyysanturilla saat katettua suuremman alan kentästä. Samalla tiedät heti, onko vastustajasi oikealla, vasemmalla vai ehkä edessä. Mutta 3 anturia antaa vielä lisää mahdollisuuksia. Etäisyysanturitkin täytyy tuntea. Olen numeroinut ne, jotta tiedän kuka on kukin. Anturin mittaaminen on helppoa. Käynnistä älypalikka ja etsi joku sopiva vastustaja, esimerkiksi muovirasi. Etäisyysanturille kannattaa rakentaa jokin pieni teline, niin se pysyy paremmin paikallaan. Mittaustulokset saa suoraan älypalikasta ilman ohjelmointia. Mittaa eri etäisyyksillä ja eri kulmissa.
Varo, ettei kätesi jää saaliiksi. Muovilaatikon sijasta voit käyttää myös oikeata vastustajarobottia, jos sellainen löytyy. Jos ei löydy, rakenna se tavallisista leikopalikoista. Tarkempia mittauksia varten kannattaa tehdä kunnollinen mittauspöytä. Siinä näkyy oikeat etäisyydet ja kulmat ja vastustajabotti on helppo asettaa oikeaan paikkaan. Lue älypalikasta, miten robottisi näkee ja kirjaa tulokset ylös. Tai tee automaattinen kirjausohjelma. Tämän mittaussarjan tulokset näyttävät aika hyvin. Kaikki etäisyyslukemat ovat lähes vaakatasossa, kuten niiden pitääkin olla. Aivan lähellä anturia ei erota kuin hyvin pienessä kulmassa. Myös vastustajan ollessa kaukana sen kulmaetäisyys anturista täytyy olla pieni. Tässä erään toisen anturin mittaustulokset. Anturi on paljon herkempi suuntakulmalle ja se mittaa käytännössä vain suoraan edessä olevaa vastusta, mutta silti aika pitkälle ja varsin tarkkaan. Yhdellä valoanturilla näet kentän laidan, mutta toinen eturengas saattaa mennä kentän yli. Jos 2 valoanturia ovat robotin nurkissa, näet reunan hyvin ja voit kääntyä nopeampaa reittiä kohti kentän keskustaa ja vastustajaa. Jos sinulla on valoanturi sekä edessä että takana, voit rakentaa 2-puolisen robotin. Oikeastaan pärjäät ilman valoantureita, koska jos aina ajat päin vastustajaa, et voi pudota ennen kuin vastustajasi on pudonnut. Yksinkertaisin hyökkäysstrategia on pysyä kentän keskellä. Siinä kun pysyt, niin vastustaja voi sählätä ja pudota yksinänsä pois. Valoantureita hyödyntämällä voit ajaa suoraan ja kääntyä kentän reunalla. Jossain vaiheessa ehkä osut vastustajaan ja voit pudottaa sen alas. Hyvällä mekaanisella ratkaisulla voit ajaa kovaa vastustajaa päin ja pudottaa sen alas. Vastustaja voi olla turvattomampi sivulta, joten ehkä kannattaa hyökätä sivulta päin. Tai kierrä kokonaan takaa ja hyökkää vauhdilla. Keksi jotain uudenlaista, kuten suurentuvaa ja pyörivää robotin. Strategiavihjeitä. Etsi ja löydä vastustajasi. Tunne anturisi. Käytä suurinta mahdollista voimaa. Sovella hyvää hyökkäysstrategiaa.